Älä päästä, menee koskeen, älä päästä. Pane jarru tiukemmalle ja souva ylöskäsi. Pane jarru tiukemmalle ja souva ylöskäsi. Älä löysää ennä. Souva vain ylemmäksi. Sehän on kaukana vielä tuolla. Souva vain ylemmäksi. Souva tuonne reilusti tuonne suvantoon. Kyllä se tulee, souvat menee. Pistä haavi. Hän on iso rötky. Ei aivan Aleksille pärjää, mutta iso. Hän on iso. Kyllä se on kiinni, ota haavis. Souva tänne ja veää maalle.
Nosta tälle puolelle, että me saamme, olen koko ajan filmannut. Niin. Tulee vai huonoa kuvaa, kun tuota aurinko tuolla takaa. Mutta ota niin lähelle vavaan päähän, että sisät. Se on iso. Maho, sehän on 10-kiloinen kala. Ja vapaa, ota onki, ettei mene jokkeen. Ota selän takana onki. Ota kiinni onki. Onki on joessa. Onki on joessa. Souva maalle, kyllä se pysyy siellä. Kato, ettei mene kivihin. Kova tää. Käännä tän. Helvetti, mahoton retki. Tuohan on tuota melkein Aleksille pärjää. Tuota on aika lähellä. Ei saa aivan niin suurella. On se iso. No onko sisää Pekka ja Annikki tuolla? On. Miksei ne tule kattoon? Ei ne kuule nää. Oli saa mennä saunaan. Niin saa saatana tätä katkaistua.